Mikä se riti? Sieltä kuuluu riti. Pommi taattava. Mikähän? Tässä on noita Tervebuan kitteen tuota kittuu tuota Puhoksen perinnepäiville tuota juttuja, suotuja, niin tuota katsotaan niitä nyt tässä. Se piirustuksia tuli ja tuota semmosia. Monet otti, että nyt olisi tullut jo ojakauha video, mutta se hajosi. Ei tosiaankin, minä pienen pätkän ojoo kaivoin tänä aamuna. Huomisaamuna tullut ojakauha video. Nyt mietin tässä, että lähdenkö suolle kaivamaan suon ojoo. Suon ojoo kaivamaan. Kävin koneella suon ojoo kaivamaan. Kahto. Jaha, joo. Ja kiitoksia tosiaankin tuota. Tässä on kiteen kassi, kateen kissi. Kitteen, kittuu. Niin tuota. Kiitoksia vielä. Hetken, se virallinen nimi. Se on Keski-Karjalan perinneyhdistys. Katsotaanpas. Katsotaan, mikä se Kalle viesti oli. Kiitoksia vaan vielä. Se oli tuo. Niin Keski-Karjala perinnekoneyhdistys on se, joka tuota järjestää tämän Puhoksen perinnepäivät. Keski-Karjalan perinnekoneyhdistys, ry. Kiitoksia teille kaikille sinne jo. Aikamoinen homma tuommoiseen järjestöön, sillä satakunta taisi olla talakoolla sitä tekemässä. Se melkoinen semmoinen ponnistus oli. Että varmaan on tuota aika lailla niin kuin ilmat pihalla porukasta. Mutta hienokta nyt järjestettä ja no entisiä työtapoja esitellä. Ja vähän niin kuin elettiinpä ennenkin näkköä nykynuoret näkkö. Minä nyt ennen nykynuoret, minä olen nykyvanaha. Mutta old people. Mutta niin minäkin nyt. Eihän minä ihan niin vanaha en ole. Siihen aikaan se on. Riusalla en ole puina. Riusoja on nähnä, mutta en ole puina. Puimakoneella kyllä on ollut puimassa. Maamoottoria ei ole meillä ollut, mutta traktorilla on pyöritty puimakoneetta. Ja sitten se on vielä hyvää työkaluja tuolla vennillä. Sillä on maitokoneita, joo. Joo, tosiaankin kitteen puolesta, niin tota, ja perinnekoneyhdistyksen puolesta, niin tässä on kittuu hat. Kite. Käyttiin tuossa, jos joku katsoo puolen päivän seutuun tulleen tuon videon tänään, niin siinä on tuo, käydään siinä kiteen tuota, kylällä tai kaupunkihan sen pyörähettää lenkki limusiinilla. Semmoinen limusiini esittely, pidennetty Cadillac Escalator. Käypä kahtomassa. Sitten on tuota, tämä on ilmeisesti, onko tämä kylmä laukku? Niin se on. Tähän se. Tämä otto keikkareissulle mukaan. Tähän on hyvä ammoisen jääkoppi, mutta tähänkin saa tuota kyntte evästä täytteen. Kalakukko ja muuta saa pyynti kukkoa. Kukkiluvi, missä on kukkiluvi? Joo, tämä on kylmä laukku. Kiitoksia kitteelle. Sitten on vielä Korean Konus Albula, savustettuja muikkuja Saimalta, muikkuja öljyssä. Savustettuja muikkuja, rypsiöljyä, vesi ja suo. Toivottavasti on pirkkaöljyssä ollut. I hope, silloin nämä on maan mainiot. Mainiot tuota, tuo makunautinto. Kiitoksia, tuota, siinä on tämä, mikä tämä on tämä. Öljyn säilyttyjä muus, tuore savustettuja, öljyn säilyttyjä muikkuja. Valmistaja Laukkasen kalaa, Kesälahti.
Kesälahti on siitä vähän Kitteeltä eteen, siitä Puhokselta eteenpäin. Kesälahti. Kittuu, kittuu. Joo, mutta kiitoksia vielä sinne Keski-Karjalan perinnekoneyhdistykselle. Ja eikö tsemppiä vain jatkossa ja järjestettiin mukava tapahtuma. Välillä oli vettä sato vähän se, joka pikkusen sitä sen keskipäivän jälkeen, niin pikkusen sitä viilistä en laskenut, mutta sanotaan varmaan osa porukasta lähti hilippasemaan ja sitten ei varmaan uusia tullut. Mutta kyllä tasaisesti oli sitä porukkoa sitten koko päivän, mutta siellä ei osso mitään. On mikä on ja se on vasta otettava kaikki. Lunta ei satana eikä ränteä hyvin paljon, kun on eduksi laskettu. Jaha, joo. Kiitoksia vielä ja tsemppiä ja hyvää kesää kaikille sinne talakoolaisille, jotka osallistuivat tuon tapahtumaan järjestelyyn. Ja kiitoksia. Sitten sain sieltä noilla katsojilta niin kassillinen. Katsotaan näitä vähän varovat käden kynttelyä. Tästä se nyt on. Tässä on semmonen, joka mennään tuohon postiseinälle. On kyllä tosi hyvä piirros. Kittuu, kittuu on siinä ja... On kyllä toiset osaa kyllä piirros. Piirtekin ja minä en osso mitään kinnanos. No tos hyvä piirros kyllä. Huippupiirros. Ei, niin kun ei meikäläinen ei osso, no ei mitään osso, mutta ei piirtekään ei ole. Meikäläinen ruppaisi tämmöisiä, että tuli semmoisia tikkuukkoja. Toiset osso. Kyllä. Toiset osso ja toiset ei osso. Näin se män. Mä minä panen kyllä muistaa sen heti tuohon postiseinälle. Tuossa oli tuo hetken Teuvalta saatu tuo kuva. Semmonen, että eti alkaa se äkkiä se lentää tuonne. Lentää se menneen sitten äkkiä lentää. Massa. Mennään postiseinälle. Ruimaistaa. Mennään tuonne. Pannaanpas tuohon. Noin. Nyt se on sillä postiseinällä. Aina ja ihan kaikki sitten. Kiitoksia tosta. Se oli tuo kirjoittaja, ei ole, mutta tuota piirtejä, mutta he on siinä signeeras, mutta en saa selvää siitä. No niin, kiitoksia. On kyllä toskon hieno kuva. Pretty nice automobi. Jaha, sitten. Sitten jatketaan. Sitten on Aha, täällä on. Tässä on kisa. Sytyttelin kissalle juttu ja sen kissat kahto. Katsotaan. Tässä on ihan kirjoitettu untaan. Saa lukea video. 7.7.2025 Joensuun. Varmaan 2024 on tarkoitettu. 2025 on tuohon. No niitä sattu. Kirjoitettu. Jaa. Terve vuo. No terve vuo. Terveiset Joensuusta. Kiitoksia. Katsomme videoitasi joka päivä.
Ja ne piristävät kovasti päiviä. No kiitoksia. Nämä on tavallista turroomistahan nämä on. Parannet, somenet tästä, ei somenet tästä. Jatka samaan malliin. Joo, no sama, näin. Jatka toosoomista ja touhuamista. Niin se on semmoista tavallista turroomista. Mä et, ei siitä muutu paremmaksi ainakaan. Joo, kiitoksia. Samoin malliin ja sitä jatketta. Muutakaan ei osata. Niin. Kyllä. Meille kissakin Elvis tykkää katsella videoitasi. Marski erityisesti kiinnostaa lajitoveria. Niinhän se Markus Kajo sanoo aina tuossa radiosta. Hei, terve vaan lajitoveri. Niinhän se on. Tässä onkin tämä tervehys, mutta terve vaan lajitoveri. Niin niin se onkin. Me ollaan samaa kädellisten heimoa ollaan. Me ollaan kädellisten heimo. Me ollaan kädellisten heimo. Eriydytty on sillä tavalla. Se loppujen lopuksi immeisen ja api, tai simpanssin tai apinan geeni, niin sillä ei ole iso ero, ei joo. Se on joku semmoinen tavallaan, geenihän on semmoinen se geeni, niin sehän on semmoinen niin kuin vähän niin kuin koodin pätkä, jossa niin kuin kaikki niin kuin meidän ulkonäyttö ynnä muut niin määritellään. Ja sitten niin kuin, kasvaa semmoinen mätisäkki tullut. Lukko siellä jossa koodista mätisäkki. Diskonopii mätisäkki. Tästä tullut mätisäkki sitten. Ja niin sitä tuli. Hallelujaa. Tosiaankin se on. Siellä on joku sitä semmoinen pikkuinen jaoke. Koodin pätkä erottaa, jotta meistä tullut human being immeisiä, eikä tule simpanssia tai apinoita. Se on minä yhden kerran tuosta huostajia, että on se aika yllätys, kun synnytysosastolle tilattaisi tuo isä sitten kahtunut, nyt se syntyi tämä teidän lapsi, että olisikin noita geenit mennä sen verran, että vähän niin kuin pitti poikittamaan, että olisikin tullut tuo apina, babuu siitä. Tuolla se on tuo teidän poika tuolla kiikkuu verhossa tuolla. Takia sieltä kun kaivattelen, mä että piha. Ottakin sieltä sä kyiti ja menkee piha. Tuolla se on tuolla leikkaassalin verhossa kiikkuu tuolla verhotangossa. Huuta. Kuuluu vaan sieltä. Sillä on teidän poika, on rakas poikanne, on siellä verhotangossa. Ottakaa hänet ja viekää hänet ja tehkää hänet onnelliseksi siellä kotona. Joo, mutta ei ole tultu. Ei olla apinoita. Mutta se on tämä aika lähellä ja yleensä kaikki elollinen, niin se on aika lähellä. Jotta jos pikkus olisi vinksahtana se koodi siellä siinä DNAssa, niin sitten meistä olisi tullut joku sisilisko tai jokki tuo päivän kakkara olisi yllättäen tullut. Ei tullut, mutta tuli metisäkki, metisäkin koodi oli tästä. Koodi, koodi. Joo, jaha, no niin, jatketaan. Niin, marski erityisesti kiinnostaa, joo, lajitoverit, niin se kahtoo, että onko sillä hiruaa. Joo. Terveiset Otto isällesi ja kissan ketaleillesi. No kiitos. Hyvää kesän jatkoa ja rauhoa. Joo, samaten. Toivottaa fanisi Niina ja Jarkko ja tietysti Elvis Joensuusta. PS, tervetuloa käymään myös Joensuusta. Joensuussa minä olen siellä Keslan. Siellä tehtaalla on käynyt. Mutta en muuten, Joensuu on semmoinen, vaikka yhtä lähellä on kuin nämä Kuopio ja Varkaus, niin Joensuussahan se ei ole sillä tavalla. Samat liikkeethän siellä on kuin melkein kuin Kuopiossakin. Sama olisi käyvä. Ja aika hyvät tiet, jopa, osittain jopa paremmat tiet on kuin tieltä Kuopio. Koska tieltä on reilu 30 kilometriä semmoista paukutusta on tuonne Joensuun tien. 35, sitä mitään siitä tullut. 40 kilometriä. Mutta tieltä on sitten 18 kilometriä on Karvioon, josta lähtee sitten näin kesäaikaan sataisen tie lähtöön Joensuuhun. Yleensä tuolla Pohjois-Karjalassa nyt kun eilen ajoin
tuolla puhuoksella. Nyt hyvät tiet niin kuin Joensuun kauttakin ajoissa. Melkein koko matkan saa työntää 100. Joo, kiitoksia Niinalle ja Jarkolle ja Elvis-kissalle tietysti sinne ja tuota Joensuuhun. Ja eikö tuota hyvää kesän jatkoa ja rauhaa ja kaikille muillekin joensuulaisille. Törmäillään joskus Joensuussakin. Mä pitää näette isälle ja sitten laittaa tuonne vaikka postiseinälle. Kiitoksia. Entäs sitten? Sitten, ai niin, tässä on tuota Kerimäk-paita. Kerimäk. Siellä äiti pesi puotteet. Joo, ei mene sillä tavalla. Eihän nyt sillä tavalla mene laulu. Ei pitää laula. Ensinnäkin on vähän. Jaha, metsämunille on tässä. No, Kerimäen kirkko. Kerimäk siellä. Tekpaittoon pesivät paljon. Siinä on Kerimäen kirkko. Jaha, Metsämän korvessa 1968. Kerimäellä näet kirkon mäntyisen pyhän temppelin, temppeleiden temppelin honkaisen sekä puruvuoden puhtainen kalaisaan. Matti Lähesmän on kirkon opas. Mä en näytä numeroa, koska varmaan sieltä Kerimäen kunnan kautta löytyy hän. Koska ei ole puhetta, että sopko näytte osoitteen tai tuon numeron, niin en näytä. Mutta sieltä löytyy. Joo. On komea kirkko. Tuusniemellähän on hyvin harvinainen tuo kirkko, koska se on pystyhirsinen. En tiedä minkä tautta on tehty pystyhirsinen keljuille. Tehän pannaan pissiret pisty. Mutta näinkin on tehty, on kai muitakin, mutta se tietyllä tavalla se on niin kuin ainutlaatuinen tuo Tuusniemen kirkko. Täällä on. Jaha, no niin, katsotaan. Jaha, puho seitsemme. Siinäpä Päkitsi. No, kiitoksia. Päkitsi Kerimäeltä. Nyt löydettiin sahaa. Siinä on saha, joka ei vuoda teräkettyä öljyä eikä kaappa teroitusta ja muitakin puuesineitäkin löytyy moneen tarpeeseen, kuten näkyy. Hyvää kesää 2024, Kerimäestä. Oot kyllä mestari tekemään videota vaikka mistä kiinnostavasta aiheesta koneen korjauksista matkavideoa. No tiiähän toiset sanoo, että hirmu. On niinku tympeä immeen ja tympeen näköistä on. Hekin ovat yhtä oikeassa kuin sinäkin. Tympeä on ihmishirviä. Mätisäkki on. I am the mätisäkki. One and only mätisäkki. Säkki on mäti. Tähän mäti on muuten englanniksi. Mutta kiitoksia nyt jo Kerimäelle tässä vaiheessa. Katsotaan tuosta paketti tässä. Kiitoksia sinne Kerimäelle ja oikein hyvää kesää. Ja me ei sano, että joulua, mutta rauhoa. Mutta mitä on mäti englanniksi? Nyt se jäi säk on ainakin säkki, mutta mikä on mäti? Katsotaan. Nyt katsotaan. Kielen kääntäjä. Se kääntää kielen nurin päin. Translator. Mäti. Roesäk. Mätisäkki on roesäk. Tästähän sen näki. Mätisäkki. Roesäk. Roesäk on mätisäkki. Roesäk. Noin.
kääntyi kuin kana. Olisikin kun kääntyisi niin kuin pöllöllä, mutta ei kiään. Ja, mutta jos geeni olisi sillä tavalla vähän vinksahtana, niin olisi niin kuin, olisikin jännä sillä tavalla, että olisi niin kuin geenit sekoittuisi. Että saisi niin kuin muokattua tietyn ominaisuuden. Että esimerkiksi pian sillä tavalla geenin laittaisi sinne, jotta sitten piästä tulisi semmoinen niin kuin pöllöllä, että saisi niin kuin pari kolme kierrosta pyöritte ympäri sitä. Mutta ei se, jos monessa kohti olisi hyötyä siitä. Vähän buu olisi. Sitten käyttö olisi niin kuin korilalla, että olisi niin 3-metriset olisi. Jos monessa kohti olisi hyötyä niissä. Kyllähän nykyään nähän, sinnehän on ne yhtä aikaa noista tästä geenimanipulaatiosta puhuvat, että pystytään manipuloimaan geeniä. Sitten tullaan niin kuin geneettisesti tullut erilaiset, sitten tullut sarviotassa on ja sitten on monta kättä, on semmoinen kuin tuo Nostradamus tullut. Se, joo, niin, kyllä se semmoista on. Joo, katsotaanpa tämä säkki. No on se saha. Tämä voi perkele, kun löydettiin täältä saha. On, tämä on kyllä. Kevyt on tämmönen harvennuksilla. Homeliteet. Homelite. Onko tämä homelite? Myös homeessa on. On se. Kyllä se on. Sahan näköinen se on. Enkine soo. No jonnekin panna näytille, että näyttöä nyt. Tällä sitten kello on. Tämähän se juris äsken. Tämähän se jurisi äsken. Jurisee äänruudu. Se noin kiertää tuo sekuntiviisari. No, kiitoksia. Mihinkähän mä tämän panisin? No, eiköhän sille paikka löydy. 1528 ei ihan ajassako. Ajastaik. Kvartsikel. Kvartsikel, kvartsikval. Pannaan johonkin. Kiitoksia. Ja siellä on. Metsämän puhu. Sillä on näitä keittiövälineitä. On varmasti itse tehty, mutta on hyviä. Meikäläinen suppaisi tekemään, mikäläinen sarvi tuli. Kiitoksia, nämä on kyllä varmaan itse tehty. Kyllä melko näppärän näköisiä. Näppärä. Kiitoksia. Mikäs tämä? Tämä on tämmöinen säilytyslaatikko, niin kuin puhelimen malli. Mä en ole puhelimen kautta joku lahjoittanut IBM, kun tuon Apple-puhelimen. Sitten on tuo CD, Kari Tapion CD. Mä pitää antaa isälle. Kiitoksia. Tästä. Tämä on vielä tämmönen
Mä muuten metalliasti. Hatun tämmönen kippa on tämmönen. Panis ilmastointiteipillä piehäntämään. Tuossa rakkeita, niin eikö mun helinä kuulu, kun pelti katoutuu. Helinä keiju tullut sitten. Hienoja juttuja tekki. Joo. Jes, mutta kiitoksia vaan ja eihän siinä. Kiitoksia kaikille, jotka on morjestamassa tuolla Puhoksenkin ja yleensä koko tämä nyt tämä männyt keikkaputki tässä tänä viikonloppuna. Eli siis olin siellä perjantaina Sonkajärvellä, lauantaina siellä Juvalla ja nyt eilen Puhoksella. Ja kiitoksia kaikille, jotka on morjestamassa ja ihmiset on tosi hyvällä mielellä liikkeelle ja kiitoksia kaikille ja eikö hyvää kesän jatkoa kaikille ja rauhaa. Paljon tavattua immeisiä tuli nyt tämän 3 päivän aikana. Satoja elleipä tuhansia. Paljon joka tapauksessa. Joo, mutta kiitoksia ja tässä oli mä Puhoksen kitteen tuomiset ja nää illatsu.